Piip. Kutitti nenää. Moi kaikille murusille Indika Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja ihana, että te taas jaksanut tulla mulkoilemaan mua ja tervetuloa kaikille uusille mahdollisille mulkoilijoille. Tää on nyt elokuun loppuun kaikille elementeille ja merkeille yhteinen kanavointi. Pitää muistaa, että universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Tämä voi olla elokuun lopulle, joo, mutta joillekin tämä asiat on voinut jo mennä, tai ne voi olla käynnissä, tai tämä voi tulla jälkijunassa. Ota se, mikä resonoi. Jätä loput. Sä tiedät, mitkä viestit on sulle ja sua varten. Meillä on uusi kuu neitsyessä. Päivä, eiks niin? Mä teen sille ehkä sit ihan oman kanavoinnin, joo. Mutta luonnollisesti sen uuden kuun energiat vaikuttaa myös tänne ja uusi kuu neitsyessä. Ihanaa syntymäpäivää kaikille neitsyille. Niin se meinaa puhdistamista. Fyysisen ja henkisen ja mentaalisen tilan puhdistusta. Heitetään helvettiin, pistetään kiertoon kaikki asiat, mitä me ei enää tarvita, mitkä on aikansa elänyt. Voidaan tsekata vaikka ruokavalio. Puhutaan terveydestä ja hyvinvoinnista sekä täällä, että täällä, että täällä näin. Ympärillä. Mutta joo, katsotaan. Mä en ole tainnut teille katsella aikaisemmin tästä pakasta. Tää on Lightworker Oracle. Hienosti lausuttu. Niin kutittaa. Katsotaan, mitä viestejä tässä tulisi. No se tuli ihan heti. Numero 20. Life Path. Elämänpolku. Elämänpolku. Munhan pitää se luonnollisesti luntia. Täältä on tosi paljon tekstiä, mutta ehkä mä nyt osaan poimia täältä olennaiset. Sinä olet henkisessä koulutuksessa. Jumalaista tarkoitusta varten, joka palvelee sinun sielusi kehitystä ja henkistä kasvua. Ja yhtäaikaisesti auttaa muita. Tai kun olet myös yhtäaikaisesti auttamassa muita. Se auttaa sinua ilmaisemaan sinun henkistä tarkoitustasi tässä elämän ajassa. Ajoin. Sinun koulutuksesi saattaa olla linjassa jonkinlaisen opin tai opiskelun kanssa tai käyttämistä sun kykyjä, jotka vaikuttaa enemmän todennäköisiltä linjauksessa sun omaan henkiseen polun kanssa. Ja muina aikoina sun henkinen koulutus saattaa olla naamioitu tavanomaisen tai tavallisen elämän tilanteisiin. Jos olet epävarma siitä, mitä sun on tarkoitus oppia, siitä, missä sä tarkalleen ottaen olet tässä henkisessä koulutuksessa tällä hetkellä, tarkastele tilanteitasi sun elämässä, jotka aiheuttaa sulle enemmän vastoinkäymisiä ja haasteita. Tämä on se, missä sä tulet löytämään tämän koulutuksen paikan tai koulutuksen tilanteen. Kamppailu
on se paikka tai kamppailu on se tilanne, missä sinnittely kilpailee irtipäästämisen kanssa. Sen kanssa ei kuitenkaan tarvitse hävetä. Tämä kasvupyrähdys, missä sinä olet käymässä tätä sun sisäistä työtä, sisäisen kasvun työtä, kohti syvempää rauhaa, luottamusta ja rakkautta, on merkki siitä, että sinä todellakin olet kasvamassa. Se ei ole mukavaa. Joskus se voi aiheuttaa unettomuutta, joskus jopa myös tappion tuntemuksia, mutta silti sun ei pidä nyt luovuttaa. Sun täytyy jatkaa ja ajallaan sä tulet pääsemään tästä yli voitokkaasti rauhan, ratkaisun ja viisauden tunteessa. Jos sä tunnet olevasi jumissa, kenties olet työskentelemässä jonkin tietyn ongelman tai haasteen parissa, joka ei näytä ratkeavan itsekseen, huolimatta siitä, kuinka paljon olet nähnyt vaivaa sen eteen. Silloin sinua ohjataan pyytämään apua sun henkiseltä turvatiimiltä. Kutsu luoksesi sun omaa korkeampaa minää ja sieluasi ottamaan ohjat kaikissa tämän haasteen tai ongelman aspekteissa. Ole kärsivällinen, älä vastustele, mutta älä myöskään salli itsesi romahtaa sen alle. Käytä jonkinlaisia henkisiä työkaluja, esimerkiksi meditaatiota, päiväkirjan pitämistä, tanssia, musiikkia, taiteilua, joogaa, rukoilua tai aikaa luonnossa, vahvistaaksesi itseäsi, jotta pääset tämän harjoituksen, tämän koulutuksen läpi. Jos olet epävarma siitä, mitä sun elämässäsi on tapahtumassa just nyt, älä huoli. Joskus joku pienempi haave tai halu täytyy uhrata, jotta voit saavuttaa suuremman näkökyvyn, suuremman selkeyden ja rauhan. Tiedä, että kaikki olevaiset loistavat oikeaan aikaan ja niin tulet tekemään myös sinäkin. Tämä kortti on sinulle myös vahvistus, että sinun tehtäväsi maan päällä tullaan jakamaan sinulle tai tullaan näyttämään sinulle, olkoot ne vaikka pieniä päiväkuvitelmia, suuria unelmia tai unia öisin, meditaatiossa tai vaikka yksinkertaisesti vain palautetta, jota saat toistuvasti eri lähteistä. Sinua pyydetään luottamaan siihen, mitä sinä näet, aistit ja tunnet näissä sun visioistasi, sun elämäsi polusta ja jumalallisesta tarkoituksesta. Vaikka sinä et tuntisi juuri nyt selkeyttä, luota, että selkeys on tulossa sinulle. Rakastavasti jumalalliseen aikaan. Pidä avoin mieli ja kuuntele sitä, mikä saa sun sydämesi laulamaan. Eikö se ollut ihana? Ihana. Tärkeitä juttuja, tärkeitä viestejä, tosi tosi upeita. Mun pitäisi lukea teille vähän enemmän tästä pakasta. Tästä pakasta, sinne menee hetki, kun mä käännän teille tuosta englannista tuon tollen hirveän hienosti suomeksi, mutta ehkä te saatte niistä kiinni. Pitää alkaa käyttää tuota pakkaa enemmän.
Siellä on suuria, suuria oppeja ja viisauksia. Lähdetään katsomaan sitten tarotit. Mitä viestejä? Elokuun loppuun 2022. Ervelöille, murusille, rakkaille. Käyttäkää minua kanavana välittämään minun viestiä. En ole missään tarkoitettu kuulla. Antakaa minulle sinne nähdä korvat kuulla. Sydämen ymmärtää ja suut puhua. Mitä nyt mennään viestit oikein ja selkeästi. No, ympäri hyppäs sauvojen ässä. Tilaisuuksia, mahdollisuuksia, jotain uutta, mahtavaa, upeata, inspiraatiota, joku uusi työ, uusi projekti, jotain, mikä saa sun sydämesi laulamaan. No niin. Asettelen näitä näin tälleen suhteellisen hienosti, että te about näkisitte kans vähän pakan pohjalle käänteinen sauvojen kymppi. Käänteisenä sen sietää ollakin, eiks niin? Sitten sauvojen ritari. Lanttien ässä. Ja käänteiset rakastavaiset. Alright. Käänteinen sauvojen kymppi. Lasketaan taakka. Päätös, täyttymys, loppu, finito on nyt tapahtunut. Tämä voi mennä niin kuin ihan oikeasti burnouttia vaikka töissä tai just jossain tilanteessa tai haasteessa, mitä sä oot kohtaamassa. Ehkä tällä hetkellä sun elämässä jossain elämän osa-alueella tai kaikilla elämän osa-alueilla. Tämä voi mennä tässä niin oikeasti loppuun palamista tyystin, fyysisesti ja henkisesti. Sitä, että ei vaan yksinkertaisesti jaksa enää ja on siten pakotettu laskemaan sen taakan pois, että mä irrotan nyt tämän kaiken turhan painolastin. Ja siitä puhuu nyt myös tämä neitsyen uusi kuu, eli sen kaiken vanhan irti päästäminen, sen painolastin puhdistaminen, se kaikki, mikä on pidätellyt vanhassa ja menneisyydessä, mikä on painanut sillä raskaasti, estänyt sitä askeleen keveyttä eteenpäin. Sauvojen ritari, tulta ja inspiraatiota, lähdetään liikkeelle. Ratkaistaan haasteet ja ongelmat. Tämä nyt myötäilee jotenkin hirveästi tätä elämänpolkua, mikä tässäkin kortissa oli. Tämä voi edustaa myös ihmistä, joka saattaa olla sun elämässä. Joku, joka innostaa sua menemään eteenpäin, koska sähän tuut kohtaamaan aina ne oikeat ihmiset oikeaan aikaan sun polulla, ketkä auttaa sua viemään asioita eteenpäin ja kehittymään siinä henkisessä kasvussa ja henkisellä polulla, samoin kuin sä oot myös aina jotakin varten auttamassa häntä sen omalla matkalla. Tämä meinaa ongelmiin tarttumista ja selkeyttä ja varmuutta siitä, että nämä ongelmat selvitetään. Ja sitten täällä on lanttien S, toinen S, mikä nyt ollaan nyt tänään nähty, kun täällä oli tämä loppu, päätös. Niin nyt meillä on uusi alku. Tämä on uusi tilaisuus, kullan arvoinen mahdollisuus johonkin, missä sä tulet nauttimaan pitkään. Minkä sä voit viedä ja kasvattaa ja jalostaa, mä kun sanon jalostaa, minkä sä voit jalostaa pitkälle. Tämä on arvokas siidu, minkä oikealla hoidolla sä voit kasvattaa jotain mahtavaa. Olkoon se vaikka esimerkiksi joku työtarjous, uusi koti, ihminen sun elämässä, joku idea tai mä saan luovuutta paljon. Viime viikollakin on ollut tätä luovaa energiaa jotenkin hirveästi. Ja mä koen sen nyt tässä yhä edelleen joku tämmöinen luovuus.
Lattia S on myös portti, se edustaa ovea, sisäänkäyntiä johonkin. Ihan oikeasti käsin kosketeltavaan ovea, mistä me käydään. Tai sitten sitä henkistä koulutusta, kun me mennään eteenpäin. Mutta käänteestä rakastavaiset, tämä on kaksosen kortti. Ongelmia paratiisissa. Tämä voi edustaa, ei ole pakko olla romanttinen rakkaus, mutta tämä voi olla mun sielun kumppani, joka ei edelleenkään ole pakko olla romanttinen rakkaus. Tämä voi olla ystävä tai perheenjäsen, työkumppani, yhtiökumppani, joku, kenen kanssa on ollut ehkä iso yhteys aikaisemmin, mutta nyt tämä tasapaino jotenkin heiluu. Tämä voi meinata riitaa, ihan oikeasti eroa tai välirikkoa. Tai, okei, me tarkennellaan nämä, niin mä osaan kertoa paremmin, mutta tämä kertoo, kun oikeinpäin tämä puhuisi yhteenkuuluvuudesta, sitä, miten vedetään toisia puoleen, sitä tiettyä oikeaa ihmistä puoleen. Sitä, nyt mä puhuin aikaisemmin siitä, kenet sä, kuka on tarvittu olemaan siellä. Voi olla, että joku ihminen on näytellyt osansa sun elämässä ja sun polulla, sun matkalla. Ja sä oot näytellyt sun roolin jonkun elämässä ja jonkun matkalla nyt ja ehkä tiet erkaneet jonkun kanssa. Täällä on joku uusi, joku toinen tulossa, uusi opettaja, uusi opas, uusi kumppani. Ja joku on saattanut näytellä roolinsa nyt loppuun sulle tai sun polulla. Lähdetään tarkentelemaan. Joo, se meni siihen kuitenkin. Okei, näillä me mennään. Sauvojen ritarin ja lanttien S:n väliin tuli sauvojen kuningatar. Anteeksi, miekkojen kuningatar. Ilmaenergiaa. Rajoja. Omien ja toisten rajojen kunnioittamista, niiden rajojen asettamista ja niistä kiinni pitämistä. Miekkojen kuningatar edustaa rehellisyyttä, toimivaa. Kurkkusakraa, eli puhutaan ja kerrotaan omat halut ja tarpeet sanoiksi. Sanotetaan se, mitä me tarvitaan ja mitä me myös odotetaan toisilta ihmisiltä meidän elämässä. Miekkojen kuningattarella on näkökyky. Hänellä on mielen selkeys, niin kuin tässä elämänpolkukortissa. Siinä oli, että jos on joku sellainen tilanne, että sä et oikein nyt tiedä, että miten tästä eteenpäin tai mikä tämä dilemma on. Tää voi esittää sitä kanssa sitä dilemmaa, sitä tilannetta, jotain sotkua, mistä sua ollaan koulimassa läpi. Niin miekkojen kuningatar
saa sen selkeyden tähän tilanteeseen. Hän pystyy näkemään tämän tilanteen objektiivisesti. Hän tietää, miten käyttää tämä lanttien ässä. Hän tietää tarkalleen, mitä tähän lanttien ässälle, tälle tilaisuudelle tai siunaukselle, mitä sille tehdään, että se kasvaa. Ja yhdessä tämän sauvojen ritarin palolla, toimeliaisuudella ja intohimolla ja rohkeudella, niin tämä lantti tulee kasvamaan. Jotenkin nyt tulee tosi isosti läpi nämä niin kuin sanat, puhe, puhuminen. Eli puhu sanoiksi tämä sun lanttien ässä. Tee siitä todellista. Mikä on se, mitä sä haluat manifestoida? Mikä on tämä sun lanttien ässä? Mitä sä haluat kasvattaa? Mihin sä haluat panostaa? Puhu ne sanoiksi. Älä haudutte niitä enää vaan täällä ja haaveile, vaan puhu ne sanoiksi, koska sanoista tulee sitten tekoja ja toimia. Ja teosta ja toimista tulee lopputuloksia, saavutuksia. Lanttien ässän ja käänteisten rakastavaisten väliin tuli kaksi korttia ja siellä on käänteinen sauvojen ysi ja lanttien kutonen. Eli edelleenkin, kun tässä puhuttiin kanssa siitä, että päästäkö irti vai jatkako kamppailua. Käänteinen sauvojen ysi, se voi meinata irti päästämistä. Tämä meinaa, että jonkinlaisia kolhuja tai aika isojakin kolhuja on varmaan koettu jossain yhteydessä. Mä nyt katson tätä käänteistä rakastavaisten korttia. Eli jonkinlaisia vastoinkäymisiä, kokemuksia joo, myös yhdessä, isoja asioita, mitä on läpikäyty, mutta nyt on joku tilanne, mistä pitäisi päästää irti. Se palauttaa harmonian, se palauttaa tasapainon, lanttien kutonen, se meinaa tasapuolisuutta, tasapuolista toimintaa, antamista ja ottamista, antamista ja vastaanottamista. Sauvojen ysi puhuu myös oikeinpäin, se puhuu myös varauksellisuudesta, varautumisesta, ehkä epäluuloistakin, koska ollaan koettu niin paljon. Miekkojen kuningatar on kanssa kokenut ihan helvetisti asioita. Mutta hän on oikeinpäin. Eli tässä voimassaan hän ei ole antanut näiden kokemusten kovettaa tai kyynistää häntä. Onko kyynistää oikea sana? Se on nyt oikea sana. Mutta se on saattanut tehdä hänestä varautuneen. Ja käänteisenä tämä sauvojen ysi nyt voi mennä, että on tarve laskea vähän niitä suojamuureja. Tietyllä tapaa mä puhuin just niistä rajoista, joo, mutta niiden rajojen tarkoitus ei ole pitää ketään ulkona. Niiden ei ole tarkoitus sulkea ihmisiä pois sun luotasi, eikä niiden ole tarkoitus sulkea sua sisään pois ihmisten luota, vaan sen tarkoitus on olla ne rajat. Ja siten niiden rajojen kanssa, sun omien rajojen kanssa sä päätät, että kuka siltä sua saa lähestyä, milloin lähestytään ja millä tavalla lähestytään. Ei silleen, että joku härdää koko ajan sun tilassa ja energiakentässä, vie sulta voimaa, energiaa, asioita, jaksamista. Mitä se on ollut täällä, tämä sauvojen kymppi? Vaan se on sitä rajoja, ei sisään sulkemista, ei pois sulkemista, vaan rajoja, mitkä kunnioitetaan. Myös voi olla tarve kunnioittaa jonkun toisen rajoja. Ja tämä palauttaa tasapainon.
Eli tämä voi olla joillekin nyt se haaste, mitä tuossa elämänpolkukortissakin puhuttiin. Eli jonkinlainen vuori noustavaksi, joku kallioinen jyrkänne nyt, mitä kiivetään ehkä jonkun kanssa ylöspäin, joku haaste. Mutta joillekin, tämä nyt on paljon viestiä, teitä on monta. Ota se, mikä resonoi just sulle, sä tiedät, mitkä on sulle. Mutta joillekin mä näen kyllä täällä ehdottomasti myös sen, että joku yhteys on palvellut sen tarkoituksen. Olkoon se sitten työ tai projektiliitännäinen tai ihmissuhdeliitännäinen. Joku ihminen on palvellut tarkoituksensa sun elämässä ja sä oot palvellut oman tarkoituksessa hänen elämässä. Ja nyt on aika päästä ehkä siitä irti. Ja käänteisen pyramidin kärkeen tuli maljojen kuningas. Vettä. Vettä. Tämä on viisautta, rakkautta, omien tunteiden, oman sydämen täydellinen hallinta ja täydellinen tuntemus. Sitä, mitä mun sydän haluaa. Se, miten mä saan sen, mitä mun sydän haluaa. Ei ego, vaan sydän ja sielu. Se sun oma higher self. Täällä on jonkinlainen irtipäästö, mutta myös rajojen luonti ja selkeys. Mikä tulee tuomaan tähän? Tämä voi edelleenkin edustaa ihmistä. Voi olla vesielementti, mutta ei ole pakko. Joku, joka tuntee ja rakastaa intohimoisesti ja syvästi. Joku, jolla on ehkä henkisiä, psyykkisiä kykyjäkin. Sellainen kuudes aisti tai vaisto, mikä toimii vaan niin kuin ilmiömäisesti. Ja tämä on sua ehkä ohjaamassa ja auttamassa. Tämä meinaa myös sitä omaa tunneälyä, syvää yhteyttä omiin tunteisiin, niiden ymmärtämistä, omien tunteiden tuntemista ja sallimista. Jos täällä on surua tai kipua, mitä esimerkiksi tämä käänteistä rakastavaista kortti on aiheuttanut, olkoon se sitten joillekin se irtipäästö, luopuminen tai sitten joku dilemma, mikä on korjattavissa tai korjattava. Niin tämä tunnetyöskentely ja rajat, ne on molemmat tosi tärkeitä. Mitä sä kasvatat tai mitä te kasvatatte tästä? Mikä on sun lanttien ässä? Joo. Mulkaistaan Oracle of Mystical Moments orakkelista. Vielä viesti tähän loppuun pikaisesti. Multa loppuu kohta appi. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja, opastusta elokuun loppuun mun murusille örvelöille? Bloom. Kukoista, kukoistus. Itsevarmuus, feminiinisyys, henkilökohtainen täyttymys. Nainen katsoo sinua suoraan silmiin ylpeydellä ja itsevarmuudella. Hän tietää, mitä hän tahtoo. Ja tämä todellakin kukoistaa ulos hänestä kuin kaunis puutarha. Hänen hiuksensa ovat paksut kuin puun oksat. Kurkottelevat pois kontrolloidusta irtipäästämisestä.
Luonnon voima ympäröi hänet, leijailee ja virtaa sisään ja ulos hänestä. Miltä se tuntuisi tuntea näin itsevarmalta ja yhteydessä? Miltä tuntuisi tuntea olevansa näin yhteydessä kaikkeen ja näin itsevarma? Mitä sinä pystyisit silloin saavuttamaan? Sinun sisäinen voimasi kukoistaa tulevaisuuden saavutuksiin. Kukoistusta, kasvua. Se on tää lanttien S, mikä täällä lähtee kukoistamaan. Ihana viesti. Musta on niin ihana antaa ihania viestejä. Hei, tilaa kanavas, et ole vielä tilannut. Jätä kommenttia, kerro mitä fiiliksiä on. Heitä peukku. Ja multa pystyy tilaamaan henkilökohtaisia tulkintoja. Ohjeet sitten löytyy sitä boksista alhaalta. Siinä on se väkänen, klikkaa se auki. Oo ystävällinen ja luen ne ohjeet kokonaan läpi ajatuksen kanssa. Kiitos. Mä palailen sitten ton uuden kuun tulkinnan kanssa. Aika piakkoon ilmeisesti. Siihen asti pitäkää huolta, ootte rakkaita ja me nähdään taas.